kaikki ja tervetuloa takaisin mun kanavalle. Ja tervetuloa Monacoon. Tää on nyt 4. päivä, kun mä oon täällä ja viimeinen päivä, eli tänään on lähtö takaisin Suomeen. Mutta tänään on Cars and Coffee Monaco, eli paljon mielenkiintoisia autoja vielä tänään luvassa. Ja ei mitään, mennään sinne suoraan katsoa mitä autoja sieltä löytyy. Mä tulin tähän varjoon kuvaan tätä introa, koska tuolla on todella kirkasta ja mulla ei ole aurinkolaseja mukana ollenkaan, niin en mä pysty kuvaan tuolla tälle itteni. Mutta mennään katsomaan mitä autoja tuolla on tosiaan tarjolla. Ja myöskin Cars and Coffeen jälkeen mulla on vähän aikaa täällä vielä pyöriin, niin tää video ei lopu siihen, vaan jos jotain muuta mielenkiintoista löytyy vielä, niin kuvataan ehdottomasti niitäkin. Jes, mennään katsomaan. Näitä autoja ei ole täällä ihan hirveästi, joten tehdään silleen, että mä käyn kaikki läpi. Lähden tosta vasemmalta, kierrän tuolta ympäri ja tuun takas oikealle, niin nähdään kaikki autot mitä täällä on. Eli tosiaan tästä kun lähtee, niin siinä on Boxster jakana, Porsche Boxster. Joku siipi laitettu sinne taakse, kivan värinen. F430 Spider. Sitten on R8 V10. Keimani, Porsche Cayman. Star Wars-fani selkeästi. Sitten on Mercedes McLaren SLR. Ja tää on ihan siisti. Nää on aina hienoja autoja. Nämähän on myös tämmösiä, että luultavasti mitä pidemmälle mennään, sitten vähemmän näitä näkyy. Että varmaan 10 vuoden päästä on aika harvinainen auto ja nähdään jossain liikenteessä tai ylipäätänsä missään. Ihan siistiä, että on saapunut paikalle. Sitten on Camaro. Vanhempi Mustangi. Sitten on Shelby Mustangi. Vähän vanhempaa Bemaria. 3.0 CSL. Ja kivan näköinen peli. Sitten on vähän Fefejä. Siinä on 348 Spider Avo. Sitten on 355 Ferrari. Katsotaan täältä. C63 AMG. Lisää Mustangia. Vanhempi Mustangi taas. Sitten on Corvette Shadow 6. Ja joku Mersu. V12. Onko SL? Katsotaan, en ole ihan varma. Kyllä, SL70. 7-litrainen V12 olettaisin. Iso moottori. Sitten mennään tänne päin. Mitäs täällä on? Tää on aika erikoinen peli. Donkerwood. Varmaan hauska ajaa. Tosi pieni ja kaksipaikkainen tommonen. Ei mitään hajua, että minkälainen moottori tässä tai mikä on tää auton statsit, mutta varmaan tosi kiva ajaa. Sitten mennään tänne, niin täällä on ihmisiä ainakin paljon. DP11 Aston Martin. Sitten on 11 Porsche. Sitten on Alpine A110 eli A110 suomeksi. Ja näitä mä en ollut nähnyt ennen kuin mä tulin nyt tänä vuonna Monacoon, mutta sitten täällä Monacossa näitä onkin näkynyt aika paljon. Pieni sporttiauto, aika hauska ja ilmeisesti myynyt ihan hyvin, kun näitä on täälläkin näkynyt jonkin verran. Ahaa. Tähän mä en tajunnutkaan. Moneskohan SVJ tää nyt sitten on? Taitaa olla 3. SVJ, minkä mä nyt tän reissun aikana näen. Aika siisti spec. Tommotet niinku mä en tiedä näkyykö käytännössä kultaiset vanteet, mutta tosi tommotet niinku tumman kultaiset vanteet ja muuten punainen auto. Aha, okei, tässä näkyy omistajakin Supercar One Leg, brittiläinen omistaja. Omistaa paljon muitakin hienoja superautoja. Aika hieno yksilö. Kieltämättä. Ehkä näistä 3 SVistä, mitä mä oon tämän reissun aikana nähnyt, niin kaikista hienoja. Yksi oli keltainen ja sitten yksi oli tämmönen tumma oransseilla yksityiskohdilla, mutta tää on ehkä mun suosikki. Sitten on 911 Porsche taas, en tiedä mikä malli tarkalleen ottaen. Ja sitten käydään nopeasti tässä. Siinä on toinen Alppine. Ja niin kuin sanoin, niin niitä on täällä aika paljon näkynyt. Eli siellä oli toinen. Ja sitten on vanhempi 911, 996. Olisiko Carrera 4S? En ole ihan varma. Okei, sitten mennään täältä. Tässä on Lotuksen 311. 311. Aika erikoinen. Siihen ei kattoa saa ollenkaan vissiin pään päälle, että se on käytännössä aina avo, mutta on ihan niinku
rata-auto kadulla, ainakin siltä se näyttää. Sitten on toinen 355 Ferrari, musta. Tuolla oli toisen värinen, nyt unohdin, että minkä värinen se oli. Aston Martin Vanquish Volante, eli Volante Astonessa tarkoittaa avo. Sitten on 812 Superfast. Näitä näkyy nyt Monacossa tosi paljon myöskin. Mikä nyt ei sinänsä yllätä, Ferrarit nyt totta kai aina myydään aika äkkiä. Sitten loppuu. Näissäkin taitaa olla aika pitkä jono tällä hetkellä. Et jos nyt haluaa 812 Superfastin, niin en tiedä mihin toimitus menee, varmaan aika pitkälle. Sitten on AMG GTR, siisti. RS6. Toinen Aston Martin DB11 ja sitten on Audi TTS. Sitten no niin, tää oli nyt aika lailla tässä. Mennään sitten täällä kattoo. Johan nyt tulee jotain lisää vielä, jos sieltä tulee. Joku vanha Ferrari. Nyt on niin paljon ihmisiä, ettei ihan näe. Käydään kohta katsoa, mitä sieltä tulee. Vedetään tää rinksa loppu. Sitten jatketaan. Siinä on vanhempi 911 Porsche. Erikoisen näköinen itse asiassa. Tommonen vähän turkoosiin menevä, sinertävän vihreä oranssit vanteet. Joo. Sitten on tästä en ole ihan 100 varma nyt, mutta korjaakaa kommenteissa, onko väärässä, mutta luulisin, että on M635, onko se edes mikä auto, M635 taitaa olla. Mutta korjaakaa kommenteissa, tästä en ole ihan 100 varma, mikä Bemari on kyseessä. M392, TT. En tiedä oikeastaan mitä tekee täällä, mutta antaa olla. Siitä on BAC Mono. Olisi aika mielenkiintoinen auto kokeilla. Joskus tämmöistä niinku kunnon race car meininki. Z4. i8. Siitä on 599 Ferrari, 599 GTP. Ja sitten on varmaan tämän tapahtuman niin kuin stara, eli McLaren Senna. Ja mä näin tän eilen vilaukselta myöskin. Tämä on ensimmäinen Senna, mitä mä oon ikinä nähnyt. Ja pakko sanoa kyllä, että niinku aika erikoinen ilmestys, mutta tästä on kuullut tosi paljon huonoa, että se näyttäisi niinku huonolta jotenkin livenä, niin mun mielestä tää on livenä itse asiassa tosi hyvän näköinen. Jotenkin omalla tavallaan. Tää on niin erikoisen näköinen, että tavallaan se on se, mistä mä tässä tykkään. Ja en mä tiedä, onhan tossa niinku semmoista tietynlaista road presencea aika paljon, että tommonen kun tulee jossain kadulla vastaan, niin ei voi olla huomaamatta. Hyvä spec myöskin, että näitä on nähnyt kaikilla, no itse asiassa näissä toimii aika tämmöiset niinku yksinkertaiset värit, että näitä on nähnyt myös jotain kuvia nähnyt jollain kirkkailla väreillä esimerkiksi, niin se menee sitten vähän överiksi, koska tämä auto on muuten niin erikoinen, mutta joku koko musta tai sitten just joku tämmönen niin toimii aika hyvin. Hienon näköinen kyllä. Siinä on spoilerilla kyllä koko. Tuo on myös erikoinen, mistä tuo spoileri lähtee. Että se niinku lähtee, yleensä spoilerit lähtee niinku auton perästä käytännössä, mutta tuossa niinku lähtee niinku puolivälistä perää. Niin se on se, mitä mä muistan, kun tämä auto jo julkaistiin, niin sitä paljon myöskin kritisoitiin, että miten niinku hölmön näköinen se on. Mutta tässä autossa pitää muistaa se, että tämä auto ei missään nimessä niinku tehty hyvän näköiseksi, vaan tämä on kaikki piirteet, mitä tässä on, niin ne on tehty aerodynaamisten asioiden takia. Eli missään nimessä ei ole haettu mitään kauhean hienoa ulkonäköä tai muotoilua, vaan kaikilla yksityiskohdilla on joku tietty tarkoitus. Jeps. Sitten mennään eteenpäin. Siinä on taas yksi 911 Porsche. Klassikko. Sitten on joku vanha Ferrari, mistä en kyllä tiedä, että mikä on. Lukisiko tossa? 512 BB. Oletan, että se on tää malli. Semmonen. Sitten on kolmas Alppinen. Niin kuin sanoin, niin niitä on aika paljon täällä näkynyt, että
Tässäkin on nyt jo 3 ollut tässä samassa tapahtumassa, niin kertoo aika paljon. 911 Porsche taas kerran. Siitä on DeLorean DMC. Paluu tulevaisuuteen leffasta. Näitä on Suomessakin ainakin 1 tai 2. Tää on vähän tämmönen auto, että kun sen on kerran nähnyt, niin sit se ei enää niinkään kiinnosta. Mut ihan hauska ilmestys. Sitten on Roushin tuunaama Mustangi. Olettaisin, että on remmi ahdettu, mutta en ole ihan varma. Käsittääkseni nää remmi ahtaa noita Mustangeja. Mutta en ole 100 varma siitä. Joku voi korjata kommenteissa myöskin, jos on väärässä. Ja sitten on Boxsteri. Ja siihen se sitten loppukin. Mut siinä aika pitkälti. Itse asiassa käydään katsoa sitä Ferraria. Sinne tuli se joku vanhempi Ferrari. Käydään katsomaan, mikä se oli. Semmonen. Joo. Ei mitään hajua, että mikä auto on kyseessä, mutta jos tiedät, niin pistä toki kommentteihin, niin oppii siinäkin sitten jotain uutta. Et vanhoja Ferrareita on kanssa niin paljon, että mä en mitenkään pysty totta kai jotkut Ferrari hyvistelijät varmasti tietää kaiken, mutta itse en kyllä pysty muistamaan, näitä on niin paljon. Ja moni on vielä ihan samannäköisiäkin, niin mutta kertokaa ihmeessä kommentissa, mikä auto on kyseessä. Monaco osaa kyllä aina yllättää. Ihan puskista tuli Enzo Ferrari. No niin, nyt on tullut aika lähteä Monacosta. Me ollaan tässä kasinolla vielä hetki. Noin tunti ja tunnin päästä lähdetään bussilla sitten Nizzaan ja sieltä takas Helsinkiin. Ja on ollut hyvä reissu. Top Marks oli vaan yleisesti tänä vuonna paljon hiljaisempi kuin edellisenä vuosina. Oli paljon vähemmän autoja liikenteessä. Vaikka lauantai oli hyvä, niin yleensä se on koko viikonlopun melkein samanlaista kuin lauantai. Ja mä luulen, että se johtuu pitkälti siitä, että täällä on ollut tosi paljon poliiseja joka paikassa. Et viime vuonna täällä lähti vähän käsistä toi touhu, että porukka poltti kumia tuolla kaduilla ja ties mitä kaikkea. Poliisi viime vuonna takavarikoi tosi ison määrän autoja ja ne on myöskin tehnyt tänä vuonna sitä samaa. Eli jos mä en ole ihan väärin ymmärtänyt, niin ne on 84 tunniksi aina kerrallaan takavarikoinut noita autoja ja sitten antanut myöskin sakkoa vissiin aika huolehtia näin. Poliisi on ollut tänä vuonna tosi tarkka tämän touhun kanssa, että mitä täällä tapahtuu. Ja sen takia täällä on ehkä sitten vähän vähemmän autoja liikenteessä ja myöskin mun mielestä ihmisiä, jotka on tullut katsoa näitä autoja, niin on paljon vähemmän kuin viime vuosina. Mutta katsotaan vähän minkälaista spekulointia tästä Top Marksista tämän tapahtuman jälkeen, että mitä ihmiset siitä on sitten mieltä, että onko tapahtuma ihan kuollut. No ei nyt ihan kuollut voi missään nimessä olla, mutta justiinsa, että mitä mieltä ihmiset yleisesti on. Mutta ei mitään, mä kuvailen vielä, jos näkyy jotain hyviä autoja. Tuolla itse asiassa näkyy GT2 RS on tuolla. GT2 RS ja tässä kohtaa ei muuta. Jos sä et ole katsonut mun aikaisempia Top Marks-videoita, niin käy tsekkaa ne. Kommentoikaa alas taas, mitä mieltä olitte tästä videosta. Muistakaa laittaa peukku ylös. Muistakaa myöskin tilaa mun kanava, niin pysytte aina ajan tasalla, kun mä lataan uuden videon. Kiitos tosi paljon kun katsoitte ja nähdään taas ensi kerralla. Moi moi!